Tervetuloa uuden videon pariin, it's your boy Mauto täällä ja... Nova, mikä meininki? Ai onko sun nimi nykyään Nova, mikä meininki? On, se on mun nimi. Okei, no mut sit sun pitää vaihtaa kanavanimi. Ai niin joo. Heitä tykkäykset tähän videoon, koska mä maksoin näistä pulloista yli 100 €. Okei, mä tiiän. Siis huono ostos, ei? Mutta oli hyvä bisnespäätös. Okei, paljon tästä videosta tulee massi. Okei, jos me saadaan tähän videoon 4000 tykkäystä, niin musta tuntuu, että mä saan mun omat rahat takas. Joten pistä nyt se tykkäys tähän näin. Okei, 4000. Kommentoi tuohon alas, oot sä maistanut primea? Kommentoi joo, ei. Tai sit kommentoi, että sä oot maistanut feikki primea. Mä kuulen, että jengillä on myyty jotain feikki primea. Se on hyvä bisnes. Ai on? On. Äijä tehnyt sitä? En. Muista tilaa meitsi kanava tosta alta, laita ilmoitukset päälle, jos sä et ole vielä laittanut, koska jos sä et laita, niin sä näet painajaisia ensi yönä, ei voi mitään, it is what it is. Mä löysin 4 eri makuu, nää on kaikki ostettu Suomesta, ja tää, keneltä mä ostin nää, niin ei antanut kaupallista yhteistyötä, niin mä en tuu mainitse sen nimeä, sorry bro. Mistä ostit nää? En mä kerro sulle. Jostain sivukujalta. Mä ostin nää yhdeltä sketchin näköiseltä äijältä, sivukujalta. Ehkä nää on feikkejä. Älä jaksa. No, mut hei, se selvii. Ei, musta tuntuu, että nämä on oikeasti aitoi. Tää äijä, keneltä mä ostin nää, tai no joo, ei sit se enempää. Mistäs väristä me aloitetaan? Tai mitä sä luulet, että mikä näistä olisi paras? Aloitetaan tästä. Mikä sinisestä. Tää on Blue Raspberry. Okei, näytä sitä. Kato vähän, mitä nää sisältää. Niinku ihan eka. Suodatettu vesi, kookosvesi tiivisteestä, sitruunahappo, dikaliumfosfaatti, luonnollinen aromi, trimagnesiumsitraatti, sukraloosi, pyridoksiini, hydrokloridi, syanokobalamiini ja maahantuoja Lesis Oy. Tällainen. Nää, mitä tässä on tässä juomassa, ne kuulosti siltä, että äijä muuttuu siniseksi tämän videon jälkeen. Ne kuulosti siltä, että niillä valmistetaan pommeja. Tehdään tässä lopussa silleen, että me sekoitetaan kaikki näitä yhteen ja me maistetaan sitä. Äijä, me kuollaan. Prime pommi, okei. Okay. Okei. Okay. Ja me otettiin vielä läpinäkyvät mukit, että varmasti näkyy, mitä me juodaan. Et me ei kuseteta. Eli Blue Raspberry. Mua jännittää. Okei. Okay. Tän väristä. Pane tähän lonkerolta. Ehkä se on lonkero, ehkä mua skämmättiin, joku on kaatanut lonkeroa tänne sisään. Hajutesti ihan hyvä kyllä. Tää tuoksuu hyvältä. Haju, mä sanon hajua 3/5. 3/5? No joo, mä sanon kans 3/5. Okei. Okay. Annetaan palaa. Mä tiedän, miksi lapset juo tätä. Hyi helvetti. Kerro vähän, miltä se maistuu. Mä en oo koskaan maistanut mitään näin makea. Ihan kuin joi sokeria. Ihan kuin joi, tiedätkö, sä voisit tehdä sellaisen juoman, mihin sä laitat vettä. Ja pelkkää sokeria. Ja pelkkää sokeria. Ja sekoitat ne, niin se maistuu tältä. Nyt mä tiedän, miksi kaikki muksut haluu primea. Se on sen takia, kun tää maistuu ihan sokerivedeltä. Oh my god, siis oikeesti mä oon hämmentynyt. Mut kun saatat toisen huikan, niin se maku silleen lieventyy. Mun mielestä on niinku yhtä makeet. Mä antaisin tälle arvosanaksi 2.5/5. 1/5. Tää oli hirveet. Nyt meitsi päättää väri. Otetaan vihreä. Ai, tän on pakko olla hyvä. Tää on lemon lime. Ja mun on pakko sanoa, prime puolustukseksi, nää on huoneen lämpösiä. Nää ei oo ollut kylmässä. Et nää voi olla paremman makuisia, kun nää on kylmänä. Tää on sitruuna lime. Okei. Okay. Ton väristä. Tuoksu on hyvä. Tää on Sprite. Vähän niinku. Eiks oo? Louki joo. Tää tuoksuu Spriteilta. Tää maistuu, tiedätkö sen... Oh my fucking god, joo. Tiedätkö sen juoman, mitä sekoitetaan, sellainen sporttijuoma, mitä sekoitetaan veteen? Joo. Tää maistuu ihan hardsportilta, sellaiselta sporttijuomalta, mitä sekoitetaan veteen, ihan samalta. Mutta tää oli vähän siedettävämpi tää maku. Joo, mutta on kyllä yhtä makea. Ota parempi, vähän parempi. Tätä jois. 16,90 € kappale. Ei oo vörtti todellakaan. 16 € kappale. 16,90. Äijä, osta limua, osta jotain muuttia, että se jotain, mikä on varmaa. Mulla on Instagramissa tällä hetkellä arvonta. Siellä mä arvon tällaisen, itse asiassa 2 pakettia primea. Mulla on tossa ylimääräisiä primeja tossa maassa. Ne ei ole nyt tässä, ne on tossa toisella puolella pöytää. Kumminkin mä arvon 2 pakettia primea IG:ssä ja mulla on TikTokissa kans arvonta primeista, joten käy osallistuu, jos sä haluut voittaa itelles primea. Jengi saa sieltä kopattua sit näitä ja helppo osallistuu, bro. Se on niin helppoa. Sun ei tarvitse tehdä paljon mitään, käy tsekkaa se arvonta. Löytyy mun IG:stä Official Mauton ja mun TikTokista Mauton 1. Vihreä prime, arvosana 3/5. Kyllä mä sanon kans 3/5. Tää oli hyvä. Tää oli jees.
Mä haluan säästää tämän viroksi. No okei, okay, mä tiesin. Tropical Punch. Okei, okay, tästä mä oon kuullut, että tää on paras, joten mulla on niinku korkeat odotukset. Häh? Oikeesti? Joo. Ei mitään. KSI ja Logan Paul, terveisiä vaan teille sinne. Shout out. Ei, tää tuoksuu ihan kirsikalt. Tää tuoksuu ihan Dr. Pepperilt. Eiks tuoksu? Vähän yskälääkkä. Ihan vähän. Näistä olisi tehty hyviä drinkkejä. Näistä? Low key. Oikeesti näistä saisi. Jos te haluatte kakkososan, missä me tehdään drinkkejä näistä. 5000 tykkäystä. Maistetaan punaista primea Tropical Punch. Annettiinko me äskeiselle arvosanat muuten? Ei, mut. Annetaan nopeasti. Ota, laita toi muki vähän sivu. Käpätä. Tää on hirveä. Mä sanon tähän punaiseen 1/5. Kyllä tätä juo, jos on jano, mutta tää on aikamoista. Jengi on sanonut niin paljon, että tää on paras. Tää on 10/10. Tää on hirveä näistä. Mä en usko heittämällä. Mä haluan hate on the prime, mut on tää nyt ihan kauhean. Äijä, mun pitää piipata aika paljon tästä videosta. Äijä kiroilee ihan koko ajan. Sota prime. Sota prime, mikä saa sut kiroilee. Eli jos sä juot primea, sä vaan alat kiroilee. Jep. Ui hitsi, menisi kaatuu. Eli jos sä juot primea, sä alat kiroilee. Kela sitä läppää. Jep. Viimeisenä meillä on prime ice pop sushette glace, eli ice poppi. Mä luotan tähän. Tää ei tuoksu oikein miltään. Joo, tää ei, mä en oikein saa tästä mitään irti. Mä haistan vaan saa aikaisemmin. Joo. No, pistetään huipi. Okay. Tää maistuu aika samalta kuin toi Tropical Punch. Siis mä vaan maistan sen tässä. Tää on ehkä vähän semmonen laimeempi. Mm. Niinku vähän. Tosi oudon makunen. Mä sanoisin, että tää on vähän parempi. Mä antaisin tälle arvosanaksi 2/5. Mä sanon 2.5. Ihan ok. On kyllä tosi oudon makuus. Pakko myöntää. Siis tää maistuu kemikaaleilla. Mä sanoisin, että tää vihreä oli mun mielestä parempi. Se oli paras. Se oli siedettävin. Joo. Pystyi juomaan, kyllä. Vihreä oli paras ja nyt tehdään silleen, että tehdään kaikista drinkki. Äijä, huomaat sä, mä annan silleen loukii sulle vähän enemmän tota joo, juomaa. Joo, mä näen. Äijä, siis mennään näin. Siinä on kaikki primit sekoitettu, mitä meillä on tässä pöydällä. Ykkösel, isänmaan kautta, eikö Pohjanmaan kautta. Oot sä auto? Mä oon autolla, mut ei voi mitään. Tää mä ja tää on paha. Pitää ajaa himaa. Mä juodaan tätä, mikä asetoniini, mitä tässä oli. Okei, okay, okay, let's go. Maistu. Ei jää nyt, tiedätkö, mitään muu kuin huono fiilis. Sulla jäi vaan huono fiilis. Mä luulen, että tää on tämmönen, tiedätkö, että testataan primea ja kaikki on jääs tälleen. Mä olin innoissaan. Nyt mä oon pettynyt. Toi oli ihan kuin jois tosi makeeta vettä. Sokeroituu vettä toi niinku kaikki neljä yhdessä. Mut it is what it is. Siis makuun asioista ei voi kiistellä, mut ei natsa. Kommentoi tuohon alas, oot sä maistanut primea, tilaa meitsi kanava, jätä tykkäys tälle videolle ja käy tsekkaa Novan kanava myös. Muista osallistua arvontaan Instagramissa ja TikTokissa. Kiitos kaikille, jotka tsekkas videon. Se oli Mauton ja Nova. Peace out. Peace. Grr. Oliko se siinä? Helvetti.